Mistä niitä tulee? Tossa. Kun niitä on niin paljon. Mä en näe. Okei, onneksi ne loppuu jossain kohtaa. Tai ainakin käy vähin. Morjesta, Javadi Herppäs. Okay, get back here. Morjesta, morjesta. Takaisin siellä, mihin jäätinkin. Joo, mä pelasin alusta tänne näin nyt uudestaan kokonaan. Koska mulla oli niin huonot tuo kamat oikeastaan, ja mä halusin sen takia, että nyt mulla on paljon parempi tilanne siis. Mitä mulla on rifle ammuu? 8. Okei. Okay. Hauliko ammuu. Okei, tehdään hauliko ammuu. Et mä halusin vähän päivittää. Joo, niin oli yhtäkkiä ne oppii, että hei, me osataan juosta. Se on vähän niinku hei, me lennetään. Elokuva. Hulluu touhu. Ai tässä päästään tallentaa nyt. Okei, no varmaan päästään. Kirkkomiehet ei juokse. Ehkä ne eros kirkosta siinä niin alkuunsa ekaksi. Sitten ne sen takia niin ne pääsi juokseen. Onks täällä jotain ammuttavaa jossain? Mut joo, kyllä tuo. Come on. Okay. Se vaati sen sanotaan ehkä 4-5 yritystä, me päästiin sitten kumminkin ohitte. Mihin olen tyytyväinen? Pääsin. Mulla on 6 granaattia. Jeesus. Älä kuole. Don't die on me. No, pidi! Sisään. You sure you're good? Yeah. Looks like the right place. Chapter end. Näin kerran papi juokseva kohti yksinäistä alaikäistä poikaa varmaan lohduttavan menossa. Oliko sillä housut jalas vai ei? Kirkon oma pikku jekku, et saa juosta, kun on liian pitkä kaapu, niin tulee kuolemia, ettei ne enää kiinnosta, kun on terunut. Oi vittu. Aivan. Papi alasti juoksemassa riparilla. Wow. Sä muuten Krauserin Mihasti jo itse päässyt. Onko sä vetänyt läpi? 2 painelia. Wow. Tässä on tuo, jos haluatte tietää, niin tässä on yksi salaisuus. Tästä löytyy tommonen raino. Mä en tiedä mitä niillä kannattaa tehdä. Pelässä. Täältä saa kalaa. Se toimii hyvänä energiana. Black Passi. Toimii pirun hyvänä energiana. Siis myydä se voi. Siitä saa 9 vai 10. 9 tonnia tai jotain. Siitä saa ihan hyvä hinta. Large Black Pass. Eikö se mahdu? Kyllä me saadaan se mahtuu. Meillä on kunnolla kalaa, mutta... Tämä en muista, oliko tässä jotain. Ei.
Sus-kommentti. Oli se ehkä vähän sus-kommentti, mutta tuo. Mä en tiedä pääseekö, mitä muita portteja on, pääsee glitsaamaan läpi, kun se tuplaovi. Kyllä niitä muitakin varmaan löytyy. Linnupesä. Emerald. Nice. Having a rough day, stranger. Onko täällä jossain ylhäällä jotain? Ei. Welcome. Mitäs me nyt sitten? I've got something new for you, mate. Mulla meni hardcoreassa 28,5. Vedin kyllä kaikki ammuna tässä rankkiin, niin meni jo niinkin joku. Joo, kyllä niihin varmaan junkkis menee aika hyvin aikaa. Elegantti parfumi Gold Bari. Your valuables won't do you much good in the Rhino. grave. Thank you. Well then, what can I do Mitä te... you for? Odotas, onks täällä jotain? Ei oikein. Came into some other bits and Jos ajattelee bobs tolleen noin today. speedruniin, niin mitä te... Mä nyt korjaan Good tuona. luck to you, stranger. Mitä te päivittäisit? Musta tuntuu, että pistoli on sinänsä suht ok. Ei kauheasti pistolia käytetä. Pitäisikö meidän haulikkoon laittaa poweria vai snipua? Knife needs Täydet care every stingrayhin. once in a while. Täydet Could be the difference between life and death. damaget stingrayhin. Vois olla ehkä vai? Mihin te laittaisitte? Ehkä mä laittaisin tähän. Mä laitan tähän. Dazzled, are you? Our craftsmanship. Kyllä mä luulen, että näillä mennään loppuun asti. Stingrayhin mä vaihdoin, koska se on ehkä... Siis kun Stingrays on se hyvä, että sä pystyt ampumaan putkeen sillä, että sä katsot koko ajan scopein läpi. Tuolla poltilla ei pysty. Vaan että se vaihtaa aina vähän väliin sen panoksen niin kuin lataa uudestaan ja uudestaan. Mä nyt katsotaan, eikö mä äsken tallennuksen? 9... En varmaan ihan just ainakaan. Ei. Tehdään nyt on sitten. Stingray on kova. Jätkä menee pöllekirkon pyhäkkalat kohta ylepappi tulee ruokkiin, niin tajuu, että pois. Sitten Lioni ihmettelee, kun sillä on porttikelto. Leoni ihmettelee porttikeltot, joo. Se voi olla kyllä. Mun pitäisi kyllä tästä näin niin, lopettaa varmaankin. Mä nyt katon vaan, että mitä täällä tulee, kun mä en muista enää. Mutta nyt mä oon päässyt... Mä oon ihan tyytyväinen. On meillä 4 tuntia 16 minuuttia tätä vedetty jo, että tuo paljon nopeamminkin olisi voinut varmasti mennä. Won't open. Paljon nopeamminkin olisi varmasti voinut mennä. Onks tää se... On, tää on tää. Tää on tää näin. On. Sorry to interrupt. Aha. Paljon porukkaa vastasi. Päästäkää mut. Läpitte. Gloriat. Oi Jeesus, pääni. Glorias las... No! Aanalla. Glorias las Aanalla. Next. Joo, pojat maistelee viinejä. Jep. Okei, tolleen siitä päästään läpi. Nice. Hyvä homma.
Tästä ovesta varmaan jollain tavalla pääsee kans läpi tuo nipusysteemi, mutta mä en tiedä miten. Mä en tiedä miten, mutta ehkä siitä pääsee kans. Mä oon nähnyt jonkun tommosen rautaoven. Et sieltä on menty läpi. Last person I thought I'd run to here. Ei mulla ole pientä avainta tuohon. Siinä taisi olla about kaikki. No. Toto tarvii kans pyöräyttää. Okay. Ei, joku tässä on väärin. Ai niin joo. Se on oikein päin. Damn it. Tohon tuo. Tohon tuo. Tohon tuo. Tohon tuo. No. Eikö muka? What? Noin päin siis. Ei siltikään, häh? Tuolla on tommonen armor. Tossa on tommonen armor. Tänne se on kilpi. Muuten. On kilpi. Ei tarvii laittaa armor. Tää. Mä muistan, että tohon tuli. Muistaisin, että tohon olisi tullut. Ei eliminaattori. Punainen kilpi ylös. Elikkä tää. Tai no täällä on moni punaisia kilpiä. Kai se varmaan tää oli. Punainen kilpi. Ylös. Noin. Punainen armori. Ois tosa. Tässä olisi armori. Mut tänne tarvitaan tuo 5 lokeroinen. Ja tää ei oo 5 lokeroinen. Tää olisi 5 lokeroinen. Joten meidän pitää vaihtaa tää tuohon.
tuo varmaan tuohon. Jolloin tää menee tähän. Paitsi et se on väärinpäin. Ei. Tarviks... mä muistin, että se tarvii olla just sinne päin. No sehän tässä mulla vittu kuseekin sit koko ajan. Sehän mulla tässä kusee sit koko ajan, voi perhana. Mä muistin ihan toiseen tapaan tää homma, että pitää olla. Mä kato muistin, että ne pitää olla tonne seinää päite. Mä olisin saanut se jo aikaisemmin, mutta vittu mä laittelin niitä väärinpäite. Moi vittu mikä kusi mulkku mä oon välissä, semmonen kusimutteri, että on tosikaan. Need to find Ashley. Semmonen vitu kusimutteri oikeesti välissä, ettei tosikaan. Ei. Välissä mä en niinku siis kerron tehnyt ton puzzlen niinku, niin ei muista. Ei muista. Joo, se on varmaan vaan se eka porttipusle, että missä tarvitsee kääntää. Joo. Oh, great. Mä nyt vedän vielä seuraava tallennuksen, sit mun pitää kyllä lopettaa. Emännälläkin on huomenna aamuvuoro ja mä lähden huomenna aamusti pojan luo 11 bussilla ja pitää heräillä kumminkin. Ei sinänsä nyt mitenkään aikaiseen, mutta tuo kuitenkin. Kerkee vähän emännänkin kans vielä illalla jutustella, katsoo jonkun sarjan tai jotain. Jotakin pientä. Jotakin pientä ees. Kyllä tätä saa aika kauan veivata, mutta mä luulen, että jos me saadaan tää nyt niinku jollain tavalla loppuun asti, niin me voidaan odottaa varmaan spliteillä niin pikkuhiljaa niinku tavallaan speedrunit. Tietty meillä on vaan se, että meidän pitää... Christ. Meidän pitää varmaan tuo I have something I think. alkaa... Ontohan saada tallettu. Welcome. Vähän se käymään läpi kumminkin sitä niin, että mitä me tehdään. Jenne. I'll buy almost. No, me saadaan tehty tuo kello näköjään. A deal. Ja jos jengi haluaa auttaa oikeasti, niin mä ottaisin todella mielellään apuja vastaan. Häh? Katoin, että mulla on vihreä. Mutta... On mulla vihreä. Scratches on the surface. Sitä ei saa asetettua vai? Tuo on tommonen kemi, mitä ei saa asetettua näköjään. Joo, sitä ei saa laitettua ollenkaan. Selling only. Okei, no sit me vaan myydään se. Viidellä tonnilla. Ei voi mitään. You're a real pro. Konsolifin ja April-pelas ylläpidon jäsenet korvattiin tekoälyllä. Hauskempi otsikkollisia ja videopelien parhaat hanurit. Oi vittu. Kunnon hanurit. Snipu on täysillä. Meillä on aika hyvä malli sinänsä. Mä en tiedä mitä me... En mä tiedä haluuks mä increasata durability puukkoa enempää. I knew I could count on you. Okei. Me saatiin nuo. What can I do you for? Onks tänne tullut mitään? Me saatais black case. Mä en tiedä saaks näitä caseja käyttää runeissa. Se vähän se kiusaa kanssa. Mä säästän jos mä saan vielä tuon upgrade-tiketin. Mä oon ostanut vähän tuulihiikin asioita ehkä. Mitä tässä nyt seuraavaksi tulee? Mä vähän tsekkaan. Mä aina tsekkaamassa mitä tulee. She said meeting you once was enough. Mä en tiedä pitäisikö tohon heittää... Kai mä heitetään käsikranatti. Päästään läpi. Tää on hauska kun... Mä vähän vaan niinku... Vähän vaan vilkasen mitä tässä näin sitten alkaa menee vaan eteenpäin ja eteenpäin. Mä vähän Vähän vilkasen silpasen tästä näin. Mitä tässä on?
Tässä on muuten hauska. Odotas. Jos me päästään vaan testaamaan näitä kunnossa. Jumalautsi, noita on muuten paljon. Siis kuinka paljon noita tötököitä oikeesti oli? Tää oli ihan jättematchena. Siis mun mielestä noin paljon on ollut hämiksi muuta kuin vittu Spider-Man 2, mä en tiedä. She said meeting you once was enough. Tässä on joku kohta, mä en tiedä mikä kohta, mutta joku kohta tässä on semmonen, että sä saat ammuttua ton portin auki. Mut mikä hemmetin kohta se on, niin sitä mä en tiedä. Se olisi nyt niin sanotusti hyvä löytää tässä. Oh, hello. Sen takia mä tapan näitä tyyppejä. Me löydetään se kohta. Ei kun ne tulee tuolta, kun mä oon vaan tämän muuten. Mikä kiihäkki? Okei, ne tuli sieltä. Mikä kohta se tässä sitten mahtaa olla? Sä saat jollain tavalla... Käydäs kattoo, se oliko tästä tuto. Mikäs chapteri tää on? Castle Gateskips. Se voi olla, että se toinenkin puoli, se voi olla. Meeting you once was enough. Otti snipu ainakin. Pitääkö se tehdä snipulla vai? Ei, kun se varmaan pudottaa jengi. There you go. Heittää toho granaati. Mä oon nähnyt, että se tehdään myös pistoolilla. Katsotaan tää video nyt vaikka loppuun saman tien, mutta mä oon nähnyt, että se tehdään myös pistoolilla. Tohon se heittää... Se heittää tonne granaatin. You guys are really starting to become a giant. Onks tässä vielä jotain granaatin heittämistä? She said meeting you once Eh. was enough. Mä oon nähnyt, että se vedetään myös jotenkin pistoolilla. Missä se mahtaa olla? Se on niinku tuolla jossain sivusta, Lexokki. Pakko sit olla. Ei, mä näin se äsken. Ei. Näettekö? Näkyy vähän tuota keltaista tuolla. Tuolla. Joo, tosta kohtaa suurin piirtein pitää ampua. Tosta. Ja sit sen saa ampumalla. Okei. Oh. Mä tiedän, että mun pitäis lopettaa. Mut kun tää on vaan niin hauska. Tää on vaan niin hauska. Miksi speedrunaamisen pitää olla niin hauskaa opeteltavaa aina? Mä en tiedä, mä tykkään siitä kyllä. She said meeting you once was enough. Oh my god, tuo jäi henki. Ottakaa kaverinne. I don't need it.
See you later. Tähän tarvitti sitten flashia, että... Oi vittu. No, mä pääsin. Present for you. Okay. Another one. You guys are really starting to become a giant pain in my ass. Mulla on yksi. Nyt se riittää. Akarando. Päästä mut. Yes. Cannon. Hope it works. Eiks me juosta ylemmäs? Niinku vai mitä odotas? Hello. Hello. Miten me mennään odotas? Miten me mennään? Takaisinpäin vai? Ja täältä ylös. I don't know, miten meidän pitää mennä. Fuck it. Mihin tos pitää mennä? Mä en löytänyt jumalautsi mitään, mihin mun pitää mennä. Varmasti siinä on, mutta mä en vaan löytänyt. Lol. She said meeting you once was enough. Muistaako joku, että mihin kohtaan siinä pitää mennä? Ei vittu. Et sä nyt hyppää se selkään. No se hyppää mun selkään näköjään. Ihanaa. Tätä mä tarvitsen tällä hetkellä. Oh no. Muuten hei, se johtuu siitä, kun mä avasin ton oven, mutta mä tiedän, että mun pitää varmaan avata tuo toinenkin ovi, koska jos en mä avaa sitä, niin mun mielestä me ollaan jumassa. Vai pitääks mun tulla tätä... Ei kai mun tarvit tulla takaisinpäin. Mä en nyt niinku ihan... She said meeting you once was enough. Ihan nyt. Ihan nyt. Okei, mihin mun pitää mennä, mitä mun pitää tehdä. Vielä. No niin. Se heiluu siinä. Ja pitää ampua. Vaikea ammuttava, kyllä se oppii varmaan tuon kohdan niinku sitten. Vaikea jotenkin ammuttava.
Ei siitä juu, ei paljon näy. Ei vittu. Kiitos. Tuo oli just se, mitä mä niinku tarvittin. Se näyttää, että se menee läpi ton jutun mukaan. Miksi tää peli näyttää tommosen noin, että se menee läpi, kun se ei sitten edes mene läpi? Why? Hitto tätä peliä. Tää peli on kyllä niin... Blöng. Ai, Mr. Kennedy, you have appeared to lose your companion. Okei, no se lähti tuon. Ai niin on. Älä nappaa mua. Au. Here you go. Present for you. Another one. You guys are really starting to become a giant pain in my ass. Nyt kun tajuais, että mihin tässä oikein pitää juosta. Mä olisin hyvin tyytyväinen. Yes. 10. Hope it works. Onks meidän mentävä takaisinpäin? Meidän pitää mennä tänne. Ui. Kiva pusu. Se on iso passi. Voisitko? Avasinko mä sitä? En mä avannut sitä. Häh? Odotas nyt. Vai mennäänkö me tänne? Eiku tää on just se, mistä mä hyppäsin. Tossa on aurinko. Tuolla on kuu. Eikö mä avannut sitä, kun tuolla on kuu? Vai onko tässä... Odotas. Onko tässä jossain niin? Ei mä kun tuo heittelee noita. Onko täällä jossain vipu? Eikö meidän pitää mennä tän? Voi vittu kun mä oon tyhmä. Meidän pitää tänne mennä. Kai. Mitä täältä? Mitä taara? Mä en tiedä. Mitä täältä? Onko täällä joku vipu? Ei täällä ole mitään vipua vai? Ei meidän kuulu tänne mennä vai? En minä. Mä en siis tiedä mihin vittuun mun pitää mennä. Oh moi. Olisiko nähdä? Okei, ei sit. Siellä... Siis tavallaan, kyllä mä uskoisin, että me tullaan tähän alas. Tosta me mennään takas ylös. Vai menikö mä tonne ihan ylös? Vai en mä tiedä. Mun pitäisi päästä varmaan tonne ihan ylös. Te kun te ootte... Mä nyt... Ihan vaan kun mun pitäisi niinku...
keksii, mihin meidän pitää mennä. Niin nää pitää kiivetä. Pitääks mun mennä tänne? Mut eiks mä täältä justiinsa tullut ja ampunut ton ylös? No pitääks mun lähteä noit tikkait pitkin sitten niinku tavallaan takaisinpäin vai? Siinähän ne motherfucking tikkaat on. Siinä ne motherfucking tikkaat. Tää on niin hauskaa, kun ei oo vielä ihan peliin sisäistänyt toiden läpipeluu kertavasti. Ei ihmekään, että on vähän pihalla ja plus yrittää harjoitella samaan aikaan vielä niinku speedrunaamista. Tää on aika huvittavaa jopa. Mun mielestä tää pitää avata. En mä varmaa siis, mutta mä luulisin, että tuo pitää veivata auki. Muuten meillä ei ole niinku mahdollisuuksia tehdä jotain pikkupassi tässä kohtaa. Ei se antanut mulle yhtään energiaa tuo pikkupassi. Miksei? Oh well. Yeah. Oh my god. Ei vittu. Pitikö tommosen otuksen lentää suoraan mun selkää päättää hypätä just sillä hetkellä? Mä en saa tästä näin portista läpitte mitään. Ei. Mun pitää heittää se flashi, kun mä oon siellä niin pidemmällä, mulla on enemmän aikaa reagoida siihen. She said meeting you once was enough. Mä en tiedä, vois katsoa. Tuossa on niinku se kuu. Katsotaan, että onks meillä joku kuuovi tai joku tämmönen näin niin vastaava tuossa noin. Et mistä me ei voitais kulkea muuten. Mun mielestä tota kaveria ei ole normaali hardcorella. Ei! Kiitti. No! Hello. Mä en tiedä keretäänkö me nyt. No se heittää eri paikkaan. Yes. Cannon. Hope it works. Mä en tiedä mitä täällä tulee. Okei, täällä on tyyppi. Mitäköhän tääkin jotenkin räjää? Ei kun tuolla on rappusitunut. Au.
Kyllä tuo jonkin verran skippaa varmasti. Adios, son of a bitch. Meidän pitää kyllä jatkaa matkaa. Gate looks sturdy. Mutta... Voi jumalauta. Munhan piti ampua. Tuo keitti. Hyvä minä. En mä sitä muistanut. Mä ihmettelinkin, että miksi täällä on jengiä vielä. Eiks tässä on heti rappus? Pikkaa tylsää. Oh, hello. Mä vaan tuu ampumaan tuon. Älkää musta välittele. I just want to shoot this motherfucking... This. Don't mind me. All right, open for traffic. Mä ajattelin. Oh. No niin, ja jos sä met nyt. Päästään mut jotain kautta. Päästäkää mut nyt jotain kautta hyppäämään. Tää peli on niin, et ei voi olla muuta kuin rakastaa tätä peliä välissä. Sä teet yhden virheen, niin se tuplaantuu niin paljon. Se triplaantuu I've had my jopa. fill of you guys. Us. No, ei mitään, me päästiin kumpikin eteenpäin. Vai mitä? Ja mä haluan ampua ton linnun, koska se on ihan täys mulkku lintu. Se haukkuu mun äiti. Ashley, where are you? Morjesta, Draxneri. Meidän pitäis tässä professionaalia käydä systeemejä vähän läpi. Gramman verran vauhdikkaammin. Toinen läpipelailu vasta menossa, mutta vähän niinku yritän hakea ehkä semmoista speedrunimaista systeemiä laakettiin tässä vähän se jo miettiä. Draxneri laittaa mut hörppäämään. Ja venyttelemään. Me ollaan 9 chapterissa nyt ainakin. Mikä on ihan jees. Ja mun pitää muutenkin tässä näin oikeesti lopettaa, mun ei pitänyt näinkään pitkälle mennä, mitä nyt mentiin tässä kohtaa. Mulla on tuo selkäkin meni. Sori, tää venyttää. Sorry, I screwed up. Come to my rescue, Prince Charming. I'll show you charming, pal. Come on. I'm in the boarding pass courtyard. Don't be late to the dance. Toisella puolella, tänne puolelle mä ehkä paljon osaa. Can't believe that guy. He's in trouble. We can't just leave him, right? Vähän alaspäin. Kuulokkeet putoo. Jestas, mulla on kyllä... Sormet varpaisiin. Kiitoksia. Hyvästä venyttelystä. Mulla on siis panakoodit tällä hetkellä lääkityksellä, että mulla on sitäkään oikeasti aika paskana. Mut pakko sanoa niinku, että voiko tätä vetää New Gamea 5,5 tuntia? New Gamea 5,5 tuntia. Mitä mieltä ootte? Ilman, että te saatte mitään niinku ekstraa. Niin tällä professionaalilla. Mä tiedän, että mä oon moneen paikkaan jäänyt juntturaan. Kyllä se ehkä varmaan siis saa vedettyä. Kyllä se varmasti saa vedettyä. Jos ajattelee, että speedrunikin tästä, niin pääsisi jonnekin 3 tuntiin. Pitää vaan oppia jumalata pelaamaan, eikä jäädä junnaamaan moneen kertaan tiettyihin kohtiin. Pitää vaan oppia pelaamaan. Vai mitä? Say cheese. Charming Charm. Equip Charm to the attackcase, okei. Okay. Ei oo tullut tehtyä. Trigger Happy. Defeat 10 enemies with submachine ei oo käytetty. Got a problem. Defeat 5 enemies with Magnum ei oo käytetty. Malautsi, mulla on näitä tullut tehty. Hit an enemy with an egg. Se tulee varmaan. Defeat Carrador using only knives. Eikä ihan vaan puukottamista. Defeat
Five Camouflage Novistator. No, ne varmaan tulee pelailuun. Not hot path for you. Defeat both Elk-Gigante enemies without dropping them into platforms. Okei. Okay. Defeat Del Laco without missing a single harpoon. No siinä onkin aika paljon tekemistä. On näitä aika paljon tullut tehty, mutta on näitä pirusti jäljeltä. Joo, mutta eikö mä tallensi? 20.06, joo. Chapter 9 alku. Jeps. Jep. Tähän kohtaan on hyvä sanoa goodbye näkemiin. Olitte mahtavia. Muistakaa tsempata, kun aletaan tätä oikein speedrunaamaan aikojen kanssa, niin muistakaa tsempata ja katsella. Aina kun saadaan PP, niin me ollaan jotain 50 katsoja. Meillä ei ole vieläkään uusia kostuumeita.